Mie lukihen nää. Säkärit. Jampe! Vähän heviää! Pääse vaan tolleen. Tiedättekö työ, kenet mie näin? Onko sun lisää kolikot? On minulla pari. Laitasin. Ette ikinä arvaa, kuka istuu tuolla kahvilla. No, Tarja Turunen. Varsio Tarja Turunen. Koho ite tullut? Oi vattu. Tarja Turunen meidän huotsikalla. Mitä mie sanoin? Ihka elävä. Mahtaa olla matkalla Hesaan. Hei, mie mä heittää hetulot sen kanssa. Et kehtaa. Halipa tjuippa. Mitähän Tarja täällä? Niin, oota siellä Tarja Turunen. Joo, terve. Terve. Niin, mie on ja muusikko. Niin, mitä oikeastaan me ollaan niinku kaikki tää. Hei, pojat, tulukahan pöytään! Moro. Mitä akka? Eikö oo paska jukepoksi täällä? Anteeksi. Tästä. Joo, mietiä. Hei, Pykäläinen. Mähän panemaan joku Tarjan biisi tuolta soimaan tuolta jukepoksesta, niin vähän rentoutuista. Mitä vattua se? Onko? Tiedätkö, sehän voisit antaa meille jotakin neuvoja tai niinku, tämmöisiä kikkoja kaikkea. Ihan tälleen niinku kollegoina kuin ollaan. Niin. Nee. Ui! Onko tuttu biisi, hä? Onko tuttu biisi? Kurkku. Onko siellä luovana se kamera mukana? On, teet. Mitenkäs, onko teillä paljon viinaa siellä takahuoneessa? Niin juotko siihen muuten sidukkaa vai kaljaa ennen keikkaa? Mä en juo ennen keikkaa. Näppähän kuva. Tarja, haluaisitko siihen kuulla meidän uuden demu? Mulla ei oikein nyt olisi aikaa. Oota, mikä kysymys on, josko niillä olisi mankkua sillä? On nimittäin semmonen demo. Siellä voisit soittaa sitä Hesasta tai levyyhtiössä tai muussa. Tarja, hei, saanko me ottaa yhden kurkkupastin? Ole hyvä. Saanko me ottaa koko pussi? Ei niillä ollut mitään mankkua tässä läävässä. Mutta me sai Jompe autoavaimet, me mennään kuuntelemaan sinne. Hei, kuulkaa jätkät, nyt mun täytyy kyllä lähteä. Lähetään, juu. Teräsvilla, metalliarmeija. Teräsvilla, metalliarmeija. Joo, mä kuuntelen vaan tänne. Kuuntelehan Tarja! Hei, mihin me ollaan menossa? Ei, mä enää vaan lämmitetään saunan sitoville. Semmoisessa saunassa ollutkaan kuin Pykäläisenä on. Kuuntelehan niitä riffejä näissä. Meillä on 3 ämpäriä kiljaa. Eihän tarvitse kuivisun istua. Meidän on muuten tää laulaja tässä. Tarja, siellä saattaa demu. Voit soitella sitä siellä sitten levyyhtiössä. Saat sen tyhjän kassun hintaa. Mitä 2 euroa vaan? Katohan äiti, kuka meillä on vieraana. Kiitos. Tarja Turunen. Päivää. Oot se Heikki Turusen tyttö? Elähän nyt siinä, vaan mene lämmittämään sauna. Tuohon Tarja kahtomaan meidän treenikämppää. Niin, sä voit laulaa vaikka ennen saunaa jotakin. Hei, pidä hai kiljua. Ja mekä vaihtaa sä vaatteen. Halo, taksi tänne. Tää on joku Pykäläisen tila. 25 ja vähän vauhilla. Otat sie Minna Turunen mehu. Apua. Lähtikö se pois? Vattu, lähti taksilla.
On niillä kovat liksat.